Morjesta vaan kaikille, se on Koboro täällä. Tänään ollaan uuden videon parissa. Eli tänään mä teen temppuja tässä sängyllä. Ja ne, jotka siis tiedä, mä oon ollut ihan sairaan pitkällä tauolla, 2 vuotta. Puhelin on ollut rikki, koittanut saada käyttäjää takas. Ollut vähän vaikeeta, niin nyt mä oon sit saanut tän takas. Silleen käytännössä on niinku eri puhelin, koska tää on tällä hetkellä mun main puhelin. Tää on mun toinen puhelin. Niin, elikkä mennään videon pariin. Eka temppu, backi. Tommonen perus backiländi. Seuraava temppu. Hyppään tähän seinään. Siitä selkäpäkki. Oi hitto. En tiedä näkyykö toi hyvin, mut sit seuraava temppu, side. En mä osaa sidea tässä kunnolla. Mä oon niinku ihan sairaan huono nykyään noissa volteissa. Ja mun niinku noissa entisissä tramppavideoissa silloin pari kesää sitten, niin niissä mä olin ihan hyvä, mut mä en oo enää niin hyvä kuin ennen. Mut seuraava temppu. Mä hyppään tosta tuolilta volti. Näkyy hyvin, näkyy varmaan. Tommonen. Mä voin näyttää vielä uudelleen. Sitten tietoa seuraavasta videosta. Eli mä ja Ilari, jos muistatte ketä Ilari on, ehkä tehdään Game of sänky, elikkä temppui tässä sängyllä. Elikkä, että mä vs Ilari Game of Tramppauttuaan tässä sängyssä. Että jos me saadaan 7 liikkeen, voidaan ehkä tehdä se. Mut se ei ole vielä varmaa tietoa. Joo. Sitten me testaan backistickiin. Tuu melkein. Tulihan se sieltä. Mut joo, tää video oli tässä. Nähdään ensi videossa. Se olisi